Seuraavaksi päästäänkin väylälle numero 11, joka on tämmönen vähän lyhyempi par 4, missä on aika paljon bunkkereita sitten joka puolella. Vasemmalta löytyy tommonen iso waste-bunkkeri ja sen vieressä pienempiä väyläbunkkereita ja oikealta muutama väyläbunkkeri kanssa. Niistä me saadaan hyvä tähtäyspiste tuosta viimeisestä vasemmanpuoleisimmasta. Eli oikealla puolella väylää viimeinen bunkkeri, niin sitä kohti kun lähtee huitasemaan, niin eiköhän päästä hyvään paikkaan väylälle. Väylä numero 11 ja lähestyminen tiedossa. Tästä kun ruvetaan katselemaan tuonne greenille päin, niin nähdään, että se nousee vähän tuonne vasemmalle koko ajan pikkusen ylämäkeen. Ja siinä on edessä ja takana bunkkerit. Aika leveä leveyssuunnassa toi greeni, mutta kannattaa pistää lipun oikealle puolelle pallo, niin sen jälkeen pääsee hyvin ylämäkeen puttailemaan seuraavaa lyöntiä sitten.